No niin, suunnitelmat vähän muuttu. Meillä oli semmonen yöpymismökki varattu. Ja luultiin, että siellä oli lemmikit sallittu, mutta kun tultiin sinne, niin respassa oli ihan kauhuissana, että ikke tillo tervi hun. Niin me lähdettiin Lauran kanssa ajamaan kohti seuraavaa päämäärää ja nukutaan nyt autossa yö. Mulla on tossa just jauhelihakastike valmis. Sitten pistetään siitä pasta vesitulille. Ja sitten burgermiehen tavoin niin Maldonia. Oho, toi enää. Maldonia sinne. Ja nyt valitettavasti spagetti pitää ehkä vähän pätkiä, koska se ei mahdu tonne kattilaan. Mut siis tämmönen viritelmä meillä on. Että